Ai ai. Ja sunnuntain kunniaksi voitais antaa hänelle hänen motonetin tuliaisensa. Olis tällaiset tässä paketissa tässä näin. Kun saatais vaan ne sitten jotenkin kammettua täältä yksikätisesti ulos. Mikä voi olla kyllä ihan mahdoton suorite. Koitetaas. Koitetaanpas nyt sitten. Jos vaikka näin toimis vähän paremmin tää homma. Ihan Ukosen uudet nopat. Siellä olisi ollut kyllä kaupan myöskin semmosia vaaleanpunaisia noppia ja sitten semmosia punaisia noppia, missä olisi ollut mustat täplät, mutta mä nyt ajattelin, että tämmöiset mustavalkoiset on kuitenkin ihan jees. Katsotaas nyt sit, saadaanko me näitä tänne kiinnitettyä. Saadaan. Noi. Siinä on nopat nyt sitten ripustettu paikalleensa. Täytyyhän hänelläkin olla nopat, kun tuolla toisellakin on nopat. Tasapuolisuuden vuoksi. Näin. Oikein kovasti tervetuloa vaan sitten. Oletteko te nyt iloinen? Häntä ei ole vielä nimetty millään tavalla, mutta katsotaan nyt, että minkä nimiseksi hän sitten muodostuu. Tuota toistakaan häntä ei ole vielä nimetty, mutta kun ei ole tullut se sopiva nimi mieleen vielä tuossa. Mutta eiköhän se sieltä tule kummallekin rouvalle nimi jossain vaiheessa. Pidetään sitten vaikka tuplaristiäiset siinä vaiheessa, kun keksitään jotain kivaa. Tein muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.